Sanat, jotka tässä kevässä on noussut, on, että miten voi olla jotain noin kaunista. Ja sama aina, kun osoittaa auringonlaskuun kaunista kukkaa. Niin siinähän me osoitetaan itteemme ja puhutaan itsestämme. Ja vaikka se ero siinä hetkellisessä hipauksessa sitä kauneutta ja siinä, kun on oikeasti siinä elämässä elämää ja tuntemassa tunteita ja selviytymässä ja kuoressa, niin on tosi iso. Niin silti sillä on se kyky nähdä sitä kauneutta ja halu nimetä. Ja se kauneus oli jo ennen kuin se nimettiin. Ja se nimetään, koska syvimmällä tiedetään, että aistetaan, että ollaan samasta, sitä samaa. Ja ollaan, me ollaan sitä kaunista, mitä nähdään.